Tällä pohjalaisen mentaliteetin, kun tunsi jo entuudestaan, niin melko helppo oli tulla, vaikka ei osaakaan painia. Mä oon tätä Viitalan Matti Satakunnasta kotosi ja Etelä-Pohjanmaalla asunut nyt 22 vuotta. Ja härkioskikauppias Nurmossa. Syksyllä sienestän ja joka päivä yritän soitella kitaraa ja hoidan lapsia. Eli mä aloitin kauppiaana maaliskuussa 2014. Ja mä olin aikaisemmin tein ravintolahommia vajaa 30 vuotta. Osayrittäjänä siitä viimeiset 17 vuotta. Ja pidin ensimmäisen kesäloman siinä, mikä kesti 9 kuukautta. Ja sen jälkeen rupesin katselemaan, että mitä voisi tehdä. Ja tää tuntui erittäin mielenkiintoiselta. Mä tulin täysin pystymättä tästä R-kioskille. No, asiakaspalvelu on tietysti sama laji kuin laji, mutta en kioskilla ennen ollut aikaisemmin töissä. Ketjulta saa tosi hyvää tukea. Ei ole vielä ollut sellaista, että siellä olisi nostettu kädet pystyyn. Tämä aina on tullut vastaus, kun on kysynyt. Ja se mikä on hienoa, niin me pystytään kauppiaat tekemään yhteistyötä keskenään. Jos joltain puuttuu jotain, niin pystytään siirtämään tavaraa. Tai sitten, että mistä löytää mitäkin. Esimerkiksi kassakoneista, kun on tietokoneita nykyään, niin joskus menee sormi suuhun. Ja se on lukkarirakkautta. Se on hieno asia. Siis mielekkääksi tekee sen, että se on joka päivä on erilainen. Että ei mun kroppaa ole rakennettu. Tiedätkö, vähän tämä sama mutteri. 8 tuntia, ei toimi. R-kioskissa parhainta on, se, että se on R-kioski. Kaikki tietää sen. Kaikki tietää, mitä sieltä odotetaan ja mitä sieltä saa.